Moi vaan kaikille. Nyt tässä on viimeinen Madcrock-ralli Salo kautta Turku alkamassa ja mestaruushan on tässä nyt sitten panoksena, että se kumpi meistä Teemun kanssa tulee ekana maaliin, niin se on mestari. Mielenkiintoinen kilpailu ja mielenkiintoinen reittihän tuolla on meitä odottamassa, että varsinkin tää perjantai-ilta noin Kiskun suunnan pätkät, niin ne on aika haastavia, mutta hienoja teitä ja sit huomenna päästään noille vähän perinteisemmille tuohon Vaskioon ja Sauvoon ja tonne Liedon suunnan pätkille, niin ne on sitten ehkä vähän yksinkertaisempia. Nuotit on nyt tehty ja tarkastettu ja kattelin vielä videolta viimeiset korjaukset sinne ja kaikki pitäisi taas olla kerran kunnossa ja lähdetään ajamaan heti niin kovaa kuin pystytään. Ja kyllähän totta kai yritetään mestaruus hoitaa kotiin, mutta ei se kovin helppoa varmasti tule olemaan. Ei muuta kuin pistetään menoksi ja pidetään hauskaa. Moi! Jarru merkeiltä, lyhyt vasen K, älä, jatkuu, oikee täys, älä, 300. Oho. Ollaan tässä ekalla huoltotauolla ja perhana vähän oltu niinku altavastaajana, että Teemu on tullut hyvin noin aamun ekat pätkät. Ei meilläkään mitään isompia virheitä ollut, mutta tiettyä arkoilua tietenkin kun ekana menee, niin se luistaa aika paljon se auto. Ja tuntuu, että tie meinaa välillä loppuun kesken, niin vähän tulee ehkä himmattua liikaa, mutta täytyy nyt koittaa puristaa vaan lisää tällä iltapäivää ja yrittää kaikkea saada siinä, että saataisiin eroa vähän revittyä edes tuohon taaksepäin ja pidettyä se Teemu siellä takana, mutta tiukkaa siitä tulee ja mielenkiintoinen päivä kerrassa. Katsotaan mitä tehdään, mutta kaikki me yritetään, se on varma. Nyppypä se täys, käännä! Ei oo hätää! Nyt on ralli maalissa ja ei riittänyt tällä kertaa kuin toiseen sijaan. Ja ei siinä mitään. Katsotaan miten jatkossa sitten menee. Samppanjat on ruiskutettu, mutta ei tullut ihan voittosamppanjaa, että Opelle jäätiin päivänä ja päivässä ja loppupisteissä, mutta Teemu ajoi tosi kova päivän tänään ja teki kovan työn ja me ei ihan pystytty Topin kanssa hänelle vastaamaan. Mutta toisaalta täytyy olla tyytyväinen kuitenkin siihen, mitä ollaan saatu aikaiseksi, että viime vuonnakin varmaan moni oli jo valmis lyömään rasteja meidän päälle, että ei Salossa tule enää mitään ja nyt saatiin kuitenkin nostettua itsemme tänne tasolle, missä nyt ollaan, niin kylmä siitä on tyytyväinen ja tästä on hyvä jatkaa sitten taas eteenpäin, että koitetaan taistella niin paljon kuin pystytään. Kiitti kaikille, ketä on ollut mukana ja kannustamassa ja pidetään pieni breikki ja ensi vuonna jatkuu. Moi!